Welcome to the sauna project. First sauna in Meghalaya. Oiko, have subscribe baby family. Go! Mihin vaan mä menen, tietää mun nimen. Ja huuta AB family. Hi from Elina. Hi from... Tuffalle terveisiä, Tuffalle ja mummulle. Eipä oo kukaan meidän suvusta ikinä rakentanut saunaa Intiaan. On muuten 100 varmasti ensimmäinen suomalainen sauna tässä osavaltiossa. Morjesta faija! Pois sen tieltä, saatana. Loppuu se, kun se on vittu jännää tässä, kun se on vittu, sä oot siinä ja mä oon tässä ja mä tässä huudan.